Tervehdys kaikille. Mulla on muutama tuttu kysely, kun mulla on semmonen ammatti, että mä reissaan tuolla ympäri maailman työn puolesta. Kyselleet, että minkälaisia ne sun työreissut on. Mä nyt ajattelin, että mä koitan kuvata tältä reissulta mahdollisimman paljon videota. Niin näette vähän, että minkälaisia ne reissut sitten on. Tällä kertaa mä lähden Kiinaan, semmonen paikka kuin Weihai. Niin lähdetäänpä kahtoon. Täällä meillä on virallinen matkalaukun pakkaamisen valvoja paikalla. Mauno tietää, että mä oon taas lähdössä reissuun. Matkan ensimmäinen etappi tehdään tietysti junalla. Täältä pohjoisesta se kestää noin 4-5 tuntia tuo matka Tikkurilla. No niin, reissun ensimmäinen etappi saavutettu. Junalla tulin tänne Helsingin tai Vantaan Aviapolikseen Skandikkiin yöksi, muutama tunti unta ja 4 pitäisi sitten lähteä tonne lentokentälle. Katellaanpa aamulla lisää. No niin, nyt sitä ollaan herätty uuteen päivään, kello on 4 yöllä. No, täällä oli kuitenkin Clarionissa aamupalaa jo tarjolla, niin pääsin syömään kuitenkin. Vielä ootella sitten, että bussi tulee 20 niin sille tonne lentokentälle. Niin, nyt sitä ollaan selvitty turvatarkastuksesta tänne kentän puolelle. Ja nyt pitää käydä ostaa joku matkalle joku karkkipussi mukaan. Niin, nyt on tällä Oslon lentokentällä ja tästä sitten lähtee vähän myöhemmin se jatkolento tuonne Kiinan maalle. Joutuu jonkun aikaa, muutaman tunnin ootteleen tässä välissä, ennen kuin pääsee seuraavalle lennolle. On muuten siistin näköinen tämä Oslon lentokenttä. Ja tosi puhas. On kyllä melko huvittavia nämä kiinalaiset täällä lentokentällä käydä poukkoilleen aivan mihin sattuu. Näillä lentokenttätyöntekijöilläkin jo kiinni peteleminen, että ne ei mene väärästä välistä aina johonkin. Puskee väkisellä lentokoneeseen. Tässä sitä ollaan lähdössä kohta lennolle. Matkalaukku taitaa olla jo hukassa, se ei tietenkään siirtynyt tänne lennolle ollenkaan. Mutta mennään ilman sitä sitten. Tää on nämä kovia kyllä nämä kiinalaiset täällä sinkkoilemaan ihan mihin sattuu. Nyt aivan hermona nuo virkailijatkin, kun ne hyppii täällä mihin sattuu menemään. On melko porukkaa. Oikein naurattaa. Se on hyvä, että on näin pitkällä lennolla tätä matkalukemista kuitenkin. No niin, nyt sitä ollaan täällä Pekingissä sitten. Nyt pitäisi vielä tuolta löytää, että seuraavan lennon löytäisi vielä, mikä menee tonne Weihaihin sitten. Kello on tällä hetkellä, mitä se on, 5 aamulla. Ihan rapsakka lento. Onko tältä lentokentältä vähän lisää
on vähän erilaisia nämä ruokapaikatkin ja turvatarkastuksessa oli aika jännäkö CE hyväksyttyä varavirtalähettä ei saanut tuua, vaan sen olisi pitänyt olla CCC hyväksytty. Siinä on näköjään mäkkärikin paikallinen. Nyt mä kahtelen tätä seuraavaa porttia, mistä lähtee sitten seuraava lento. Semmosta, mutta jatketaan taas tässä sitten. Eteenpäin. No niin, nyt sitä ollaan täällä Veiheissä. Täältä pitäisi jonkun tulla hakemaan mua, mutta eihän vielä ole näkyy. Jospa tänne vielä joku paikallinen tulisi sitten. Niin, ollaan Kiinassa ja hotellihuone saatu. Se on tommonen minibaari näköjään. Tämmönen on hotellihuone täällä. No suihkut ja vessat ja muut. Tämmönen on. Näkymät pihalle. Noitten talojen takana on sitten meri. Ja nyt on kyllä noita kerrostaloja täällä, niin näitä on aivan järkyttävästi. Aivan vieressä tuommoisia hirveitä tornitaloja. Joka paikka täynnä. On täällä tätä väkiä kyllä aivan älyttömästi. Huomenta. Mä oon tultu aamupalalla ja täällähän on ihan hyvän näköinen aamupala. On kyllä monenlaista vaihtoehtoa. On paistettua ja on salaatteja monenlaisia ja sitten näillä on keittoja ja oikeastaan kaikki samanlaista mitä iltaruuallakin on. Nyt ei muuta kuin syömään. Nyt on työmaalle päästy ja ensimmäinen asia mitä sain niin työsuhepolkupyörä. Tämä on tämmönen telakka, niin täällä pääsee tuolla polkupyörällä sitten kulkeen paikasta toiseen vähän nopeampaa. Täällä ne tekee laivoja. Kohta lähdetään laittaa laivaa oviin. Lähdin käymään tässä viereisessä ostoskeskuksessa kahtelee vähän, että mitä kaikkia niillä on täällä ostarilla. Hyvännäköisiä leivoksia niillä ainakin näyttää noissa konditorioissa olevan, mutta niistähän ei tiedä, että mitä ne sisältää sitten. Käydään kahteen.
Täälläkin näyttää ostarilla olevan kaikki mahdolliset laatumerkit niin sanotusti. Totta. Mä olen hyvänä. Hei. Ja spaarihan se on täälläkin. Täällä on näköjään joku lasten tapahtuma menossa. Ostarilla on tämmönen kalastuspeli, niin täällä on oikeita kaloja. Sitten tuli tommonen rapupeli toinen, niin siinä rapupelissäkin ihan oikeita rapuja eikä mitään muovisia rapuja. Sieltä semmonen touhujuna taas tulee. Muten hyvä, vaikka kuski kahtoo vaan pelkästään kännykkää tuossa, niin se meinasi ajaa äsken päällekin tuossa. Liikennettä on kyllä muutenkin niin hullua, että onneksi ei tarvi omalla autolla tai vuokra-autolla ajaa täällä. Joo, on tätäkin jonkun verran. Tää on 5 kerrosta korkea tämä koko ostari ja on liikettä. Ja on kaikki mahdolliset samat liikkeet kuin meilläkin. Nyt ollaan jännää äärellä. Tilasin mobiilisovellutuksella ensimmäisen ruuan täällä, että mitä tämä on, mutta pitäisi olla kannaa kyllä. Näinkä se pitää ruveta opettelemaan tämä puikkoilla syöminen samalla täällä kun on. Osaa sitten syödä. Mikäpäs nyt? Kyllähän tuo menee. On hyvä makuinen. Joo, täytyy sanoa, että ruoka oli kyllä erittäin hyvää tuolla. Ja toisena päivänä koittaa jotakin erilaista eväästä. Täällä on vieläkin väkiä. Ostari täynnä. Meikäläinen taittaa kyllä lähteä jo elpymään, kun vähän tuo päivän rytmi sekaasi. The next day. No niin, nyt ollaan paikallisessa ruokakaupassa Sparissa sitten. On täällä aika erinäköistä mitä Euroopassa on. On monennäköistä pikkunyssäkkää tehty täällä kyllä kaiken maailman ruuista. Nuo varmaan nakkeja nuokin. Ja sitten täällä on tämmönen merenelävien osasto. Tuo on tosiaan merenrannassa, niin täällä on kaikki mahdolliset merenelävät sitten. On monenlaista simpukkaa ja kaiken näköisiä kaloja täällä. Katkarapujakin on siellä. Siellä on sitten isompia rapuja. Ja tuolla on vähän isompia kalojakin. Tämähän on niinkö Särkänniemen akvaarioon menissä. Julman näköisiä rapuja niillä on kyllä tää. Hyi hitto. Joo, tosiaan tämä hotelli, missä majoitun, niin tämä on joku tämmönen. En tiedä mikä sen nimi on, mutta on tämä Huluppien korkia ainakin ja oli 5 tähtiä kerrankin hotellissa. Hintatasosta sen verran, että tämmönen 5 tähden hotelli maksoi euroissa 4 yötä 179 €.
Sitten yksi jännä homma täällä on kanssa näissä tupakointi. On vähän jännä, että joka paikassa on kylttejä, että ei saa tupakoida. Huoneissa on, että ei saa tupakoida. Tämä koko hotelli on niin tupakkikieltomerkkejä täynnä. Niin kaikki täällä vettää kessua joka paikassa. Sama homma on nuo ravintolat. Niissä on kanssa, että kieltomerkkejä on kyllä joka paikka täynnä, mutta sitten ihmiset vettää tupakkia sisällä ja sitten jos ne rupeaa tupakoimaan, niin sitten tarjoilijat tuo tuhkakuppia pöytää, että se on vähän kummallinen täällä tuo tupakoinnin kieltohomma, että ei sitä kukaan mitään sano sitten kuitenkaan. Mutta se on vähän jäljessä tupakoinnin suhteen tämä paikka. 8:01 p.m. Tultiin tämmöiseen työkavereiden kanssa tämmöiseen buffettipaikkaan, niin täällä on kas melkoinen valikoima kaiken näköistä eväästä. On jäätelöt ja juomat ja kaikki mahdolliset. On täällä porukkaakin ja joku toinenkin on somettamassa täällä. On monenlaista. Se auta kun ruveta syömään. Pöydässä oli tosiaan tuommoinen grilli, millä ne itse sitten grillattiin nuo kaikki eväät, mitä oltiin haettu. The next day. Siellä oli myös tarjolla tämmösiä, olisiko nämä ollut kotiloita sitten vai etanota mitä lien, niin ei niitä kukaan onneksi valinnut, ei paikallisetkaan halunnut niitä syödä. Työkaverit mulle siellä sitten tilasi, että mä tarvisin mukaan haarukan, niin hetken päästä sieltä tulee tarjoilija takaisin ja tuo mulle tommosen lasten haarukan, että se oli ainoa mitä löytyi. Mutta en koskenut syössä tuohon haarukkaan. Kyllä puikkoilla meni jo tuossa vaiheessa kaikki ruoka. Tässä pieni osa siitä ruuasta, mitä meille sinä iltana tuottiin. Ja kaikki oli kyllä yllättävän hyvän makuisia ja oli halpaa. Tuommoinen lounas maksoi suurin piirtein semmoisen, olisiko se ollut joku 20 € 5 hengelle. Tämmönen oli työkavereiden tilaama jälkiruoka. Tofua, punasipulia, purjua ja selleriä. Oli vähän erilainen jälkiruoka. Ciérrala. No niin, nyt sitä on kotimatka aloitettu, työhommat on tehty ja täällä Weiheen lentokentällä nyt sitten lähtee jonkun ajan päästä lento tonne Pekingiin ja sieltä sitten Münchenin kautta Suomeen. Semmonen 20 tuntia, kun tässä nyt suurin piirtein menee välillä, että ja vielä junamatka Suomessa päälle, että saa jonkun verran taas matkustaa. Taitaanpa tuolta väliltä taas videota sitten.
niin, Pekingin kentälle saavuttu. Nyt sitten seuraavana pitäisi löytää tästä kentältä seuraava lento Müncheniin. Kello on nyt 12 ja seuraava lento lähtee oliko se 3:00. Se on vielä muutama tunti aikaa, mutta jatkamme tästä. Joo, nyt ollaan tällä Pekingin lentokentän kansainvälisellä puolella ja tämä on muuten iso halli. On pikkusen hallissa kokuu. Kai tämä on niitten 22 vuonna olleiden olympialaisten takia tehty näin järkyttävät systeemit tänne, mutta ei täällä ainakaan yöaikana kovin älyttömänä väkiä oo. Tästä matka jatkuu taas. Nyt pitää lähteä turvatarkastuksen taas vaihteeksi. Nyt on reissu tehty, kotiin palattu. Vähän jäi tuosta loppumatkasta kuvaamatta, oli sen verran hässäkkää. Tunninvaihto Münchenissä tosiaan, niin sai kyllä juosta ihan kunnolla, kun oli eri terminaalissa vielä sitten lähtö Suomeen sieltä, niin tuli vähän siinä kiire ja sitten junamatkallakin oli pikkusen säätämistä. Ei saanut enää paikkoja siihen junaan, mikä lähti aikaisemmin Tikkurilasta, niin piti sitten tehdä erinäköisiä peliliikkeitä. Tässä oli nyt tämmönen ensimmäinen lyhyt katsaus noihin mun reissuihin ja laita tuohon alle kommentti, että mitä haluaisit jatkossa nähdä noista reissuista ja seuraava reissu on tarkoitus tehdä Sloveniaan. Se on vähän pitempi reissu, niin jospa siellä kerkii edes kuvatakin vähän enemmän. Että tuo oli aika pikainen pyrähdys tuonne Kiinaan, niin siitä jäi aika paljon sitten kuvaamatta materiaalia, niin koitetaan vähän ottaa sisältöä enemmän sitten tälle kanavalle.